Morjesta, Jonny JCT ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ajattelin testata hapankaalia. Porukat on tehnyt, tai monikin suomalainenkin on tehnyt jotain aikaa vasten hapankaalihaasteen niin sanotun. Ja ajattelin, että katsotaan miten mulla menee sen kanssa. Että kerrankin jotain mikä ei kauhean vahvaa. Vahvoja kyllä sitten on tulossa lisää, että kunhan keretään filmailemaan ja mahdollisesti editoimaan. Yskä on jonkun verran parempana kuin edellisessä videossa, ei täysin poissa vielä, mutta eiköhän tästä. Elikkä siis, hapankaalia. Tässä on taasti Lidlistä, Freshonaa, heidän oma merkki. Ja tässä on kaiken 810 grammaa, josta 770 on sitten hapankaaliosuus. Ja tässä näyttää olevan ainesosina valkokaali, alkuperä EY, 2% valkkaria. Tuleeko tästä känni? Suolaa, alkoholipitoisuus 0,2 painoprosenttia. No se on melkein niin kuin ruotsalainen kaupankaalia. Alkoholi poistuu tuotteessa kuumennettaessa. No ei ole tarkoitus kuumentaa. Säilytys kuivassa ja huoneen lämmössä. Säilyy avattomen jääkaapissa toiseen astiaan siirrettynä 3 päivää. Valmistettu Saksassa. Mä oon sen verran fuskannut, että tää on kylmää. Täällä on jääkaapissa 2 päivää. Mun mielestä tää maistuu huomattavasti paremmalle kylmänä. Mutta sihasti. Kun aukasin. Ja sitten miksi mulla on tässä 2 kippoa nenäessä on, että meillä joku, en minä, niin vaihtoi joku aika sitten syvät lautaset ja nyt ei ole mitkään kauhean iso. Tuoksuu hapankaalilla. Tuli vähän niin kuin sellainen mieto Syyströmmingin haju tuohon nenään. Toivottavasti tää nyt ei voi maistua Syyströmmingille. Siitäkin pitäisi muuten tehdä video. Täällä kun mä oon joskus syönyt Syyströmminkiä selvinkin päin. Ja oikeaoppisesti niin kun se pitäisi ruotsalaisittain syödä. Ja silloin se ei muuten ole yhtään paha. Jaha, tätähän tuli. Otetaan toinen. Tuossa toisessa, tuossa ekassa on kaikki litkut, niin saadaan sitten ne maukkaat aromit sieltä myös nesteenä viimeiseksi. Jaahas, katsotaan miten tässä menee. Eikä tää pitäisi olla mikään paha, mutta katsotaan nyt. Enkä syö enkä juo mitään muuta tämän aikana. Polttoaika tässä ei tarvitse pitää luonnollista syistä. Mutta aloitetaan. Tämän perusteella voisivat muuten vaihtaa nimen valkosipulikaaliksi, ei kun valkoviinikaaliksi.
tai kaalia, valkoviinistä tai muuta vastaavaa. Eikä kippu tyhjää. Porukat puhuu aina makuväsymyksestä kaiken maailman haasteessa. Mä alan ymmärtää mitä tarkoittaa. Nyt jo. Laita nyt tyhjää. Täällä oli vielä pari palaa. Mistä vitusta se tappaa? 12 minuuttia. Oho. Joo. Ei milloinkaan enää hapankaalia. Mä mieluummin vedän vaikka lavallisen hot chippejä, kun yhden tämmösen porkin uudestaan. Hot chipeissä ei ole mitään ongelmaa. Mutta hapankaali. Ja sitten mä oon aikaisemminkin videossa varmaan sanonut, että mä en ole mikään nopea syömään. Et kilpasyönnissä mä tippusin, jos on 5 osa-ottajaa, niin mä oon 10. Niin kuin käy tästäkin ajasta, että paljon ollaan jäljessä monia muita. Mutta mulla ei semmonen henkinen tavoite
oma tavoite, että oli alle 15 minuuttia. Sen mä nyt kuitenkin tässä selvitin, että muutamalla minuutilla. Että sikäli olen ihan tyytyväinen, mutta kuten sanottu, ei milloinkaan enää hapankaalia. Mä oon aikaisemmin tykännyt hapankaalista jonkun verran tiettyjen ruokalajien kanssa, mutta nyt tulee menemään aikaa ennen kuin mä sen seuraavan kerran minkään kanssa. Mutta sillä tavalla tällä kertaa. Ei mitään muuta kuin pistä mielellään kanava tilaukseen ja tietysti voit painaa tykkää ja kommentoidakin mielellään jotain. Ei ole aina kiva lukea kommentteja. Kiitos, että jaksat tähän asti ja ei mitään muuta kuin hilipat suipat ja seuraavan videon. Morjesta!